Se on J-pelaaja, tervetuloa mun kanavalle sekä My Summer Kaari. Tänään suunnitelmat on vähän muuttunut, ei ollakaan paskakuskeja, koska niitä tilauksia tuli vasta 2 ja mä en viitti kahden takia lähteä ajeleen ympäri kylää, joten käydään vähän myymässä kiljua. Sitten voitais käydä etsiä vähän noita lisää noita GT-osia sekä viedään noin toi osatilaus kaupalle. Tehdään myös sen verran. Kääpä se nyt oli vaikeet. Vaikeeta oli se käyntiin lähtö kyllä. Eikä meidän mittarikkaan näköjään toimi vielä. Täytyy selvittää. Mikäs toi jumalaton rahinakolina? Niin, voitais käydä etsiä vähän noita lisää GT-osia, niitä kyllä pitäis olla ympäri karttaa, että olis kiva saada vähän lisää tämmösiä GT-tä. Niitä nyt ainakin käydään etsiä ja myydään noin kiljut tosta pois, mitä saatiin. Ikitään sitten paskakuskia, kun on edes 3 niitä. Ei osuttu siihen. Niin 3 edes niitä kaivoja tyhjennettäväksi, niin siinä on jotain järkeäkin. Kahden takia ei viitti ajella, vaan poltto puita. Mä tein jo valmiin kärryllisen, että se on heti valmiina, kun se äijä taas pirauttelee. Mitäs tää tällään tekee? Kiertää ihan pirusti, mutta vauhti ei kyllä nouse. No niin, kiljupäällikkö, täällä oltas taas kiljukeisari. No hyvä, kun oot tyytyväinen. Tää on täydellistä kiljua. Niin pitäisikö. Siinä olis taas äijälle. Muuta kuin nautinnollisia kiljujuontihetkiä. Kattoo Lotto tuolta, no mikäs toi? Ai niin, tää on tää. Kaipa ne pysyy tuo. Tästä sulla on hyvä paskahus. No ja sitten kaupalle viemään kirjettä. Toi on juna. Olis saattanut osua. On toi kai uskomatonta, että joku ostaa kilju. Täytyy olla aavistuksen päästään sekaisin, että maksaa kiljusta, mutta meitä on moneen juna. Kyllä tässä nyt jotain erikoista tässä vehkeessä. Letaari saatana hajotti mun auton. Ei se kulje 80 kovempaan. Mikähän tässä on ajomassa? Ei saatana! Ei perkele, että oli lähellä kuolema. Mä en osannut odottaa, että se tulee vasta. Aha, täällä on pusku. Korisarja saatana etupenkillä. No hyvä, ettei se jäänyt matkalla. Oi, tää nyt ensi. Herbetteima. Päivä, että pätkät. Olis mehua tullut hakemaan, mutta eihän sulla taas on mitään mehua täällä. Lipsiä. Voi olla tuolla. Hiekkaradalla pitäisi olla ainakin. Toi. GT:n keulamaskia. Kierrätukun mitta.
alttari. Käydään nyt siellä tässä aikamme kuluksi. No. No mitä helvetti? Mikä helvetti tätä autoina alkoi vaivaa? Niin pitkät jousut pitäis löytää Fletarin läheltä. Miksi mä löytänyt niitä viimeksi sitten? Sillä mihinkään uskalla oikein ajaa. Täällä ne jossakin pitäis olla ilmeisesti. No täällähän ne. Saadaan vähän rallimenoa tähän vehkeeseen. Joo, no kai meidän pitää käydä vaihtaa auto pakuun sitten. Tällä uskalla mihinkään lähteä, tämän täytyy ottaa tutkintaa. Että mikä auto on vaiva. Varmaan sitä seuraavassa episodissa yritetään etsiä vikaa tästä vehkeestä. Jos päästään edes kotiin asti tällä. Ei olisi pitkä matka, mutta vittumainen ylämäki. Hetkinen. Jää kauhea vana taakse. Oma rengas puhki, no oo. Ei saatana Fletari. Sä puhkanu multa vittu renkaa. Onko me nyt päästään kotiin tällä? Sieltähän te juoppokin tulee paikalle. Työnnä. No työnnä perkele. Työnnä juoppo. Mitä vittua sä sinne ajoit? Työntäny. Antaidaan luovuttaa ja mennä ton kyydillä kohti. Näs kotiin sitten. Vie mut himaan täältä. No kyllä sä siitä ohi pääset. Noniin. Etkä ala siin hurjasteleen perkele. Mun on vaan pakko teleportata varmaan se PV-kotio. Kun sitä ei kerran löydy mistä, niin silloinhan se on jossakin semmoisessa paikassa, mistä mä vois sitä saada. Et mä silloin vois sen teleportata. Mitä sä nyt teet? Älä nyt mua tässä vaiheessa tapa päästä mut pois täältä. Heippa. Aja, se on isäs auto sitten, että sen ku rässät. Se ei tuu sitä siirtää, se on kännissä. Ja simsalapin meillä on PV. Mä en mitä. Jäädään nyt helvetti ulos tää ainakin. Eli ajetaan pakulla sinne. Noin. Vaihdetaan rengas. Vanha rengas pakun kyytiin tai satsuman kyytiin. Sitten ajetaan satsuma kotiin. Laitetaan PV-laakeen paku. Laitetaan PV-pakun kyytiin. No tästähän nurakka tuli. Onneksi se auto nyt ei ihan älyttömän kauaksi jäänyt. Meillä on sentään suht lyhyt matka sinne. Jos olisi jäänyt johonkin tuonne kaupalle, niin sittenhän tää niin kävisi vielä enemmän hermon päälle. Nyt tähän se nyt ei olisi paha homma. Käy tässä ajelemassa, mutta tietysti voinut olla hajoamattakin se rengas, ei siinä mitään. Tunkkihan pitäisi olla täällä. No auka. Aha. Kylmän välillä. Välillä yksi helvetin peli kanssa. Ja täällä. Mä en nyt usko, että me sitä edes tarvitaan, mutta eihän se täällä. Oi voi autoparka. Mikä nyt saatana sanoko, että mä tarvin lekanta. Mä nyt lähden sit hakemaan sen tun näköisen lekantan.
alkaa vähän niinku huumori loppuu jotakaan. On tää siitä mukava peli, että tää on vähän tämmönen arvotuksellinen, ettei ikinä tiedä mitä sattuu kun lähtee kotoa. Ei oo yhtä samanlaista pelituntiakaan tässä pelissä. Ja nyt on se helvetin lekakin täällä. Ja jos tää ei lähe ilman tunkkia, ne voin kertoa, että tää video loppuu, saatana tää.